Ei oo ketään rampilla. 40. Verho on sit vähän kyssari. Voitte sitten tulla tänne päin. On siellä tää. Hyvä, hyvä. Ei vittu vielä! Ui! Mitä vittu koistettu? Hyvä, hyvä tilanne. Vittu hyvä. 20. Pommi oli sillä aalla. Joo, Pommi mutta aalla. lähti meitä kertaa selkään bananista toinen. Yritti takut. Onks täällä aseet? On täällä jotain. Siinä, ottakaa Missä? yhdessä alas. Siellä on pommi, siellä on pommi. Hyvä, Mike! Ota lähtee saatana se pommi. Nolaako? Desatus. Tulee sillä on ainakin jotain systeemiä. Oi vittu hedari! Savun läpi. Mene Samaiko, Artsi. Kaks longi. Varoinen tulee Maikki teet vastaan. Longi. Maikki. Banaani yks vielä. Nyt se menee B, tulee B. Ne meni backiin. Yks tulee ainakin. Molemmat. Oi vittu et lähti. Meni vielä kääntää. Sure. Kisvarundi. Oi! Naatti 3! Wow. Maikki otti 3 naatille. Yksi jäljellä. Vittu huhhuh. Kolme naatilla. 3 naatti. Siinä on vielä rampilla. Tai yhden just. 2. Pommi siellä kans. Nice. No siinä. Oikein. Oikein, yksi AP. Innen tee. Vittu mä otin taas 3 saatana. Yks on alla. Jack. Kova. Midi, vika midi. Alright. Ikkuna. Kitsels Granu. 3. Heittäkää granu. Vasemmalla vaikka. Kitsels 3. Granu vasemmalla. Ikkuna. Oi, vittu. Isolla kädellä. Isolla kädellä. Tää vittua! Molemmat siinä narino. Varmaan aulas nyt. Siinä on oikea puoli yks. Joo. Se taisit se. Ne on molemmat siellä. Oikea ja vasen. Kato oikein, eikä pikka vaan oikein. Hyvä. Siellä yks. Siellä vika. No. Aivan hyvä rauhallinen spray. Huhhuh, ei oo. Maikki sä yksi. Maikki, pelaa aikaa, please. Voitetaan, please. Lähetäs AK. Mä niin haluan, että sä voit. Ei, hiljaa, annetaan Maikin pelaa. Vasen! Joo, tää Ei tää meni ihan vituiksi joo. Mä oon ollut lipannut jonkun verran. on. Kato miten ne ampuu vittu ihan uleen vittu. Avikka siitä päähän vaan.
Siinä on oikein. Toinen oikealla. Oikein. Siinä oikealla jossain vittu. Avikka vittu. Oikealla. Vittu kova vittu. Mitä Pistää vittu paskaksi kaikki. Maikki No niin. vittu hoiti vittu. Niin. 4 vittu veti. Sitä mä